Yep. Mä nukuin 3000 vuotta sitten rauhallista unta. Oli ryjyn alla lämmin, satoi kinoksittain lunta. Liinakomme kiitää, talvipäivän seisaus. Ikivanha tuutu laulu, esiäidin veisaus. Joulurauha julistus tekee armollisemmaksi. Keskuspuiston kyyhkyt, videotykistä yksi, kotona kaksi. Esikoululaiset soittelevat kanteleita. Riisipuuron piilotettu rakkautta ja manteleita. Koreteksi virsuis kivikautisissa kylissä. Uinun äitimaa ja joulumuorin sylissä. Talven valkohiutaleet ja ikivanha runomitta. Sirkuksessa hiljentynyt rumpu sekä sähköskitta. Kun kaikki perutaan, niin mitä silloin perutaan? No hetki tutki sisintä ja leikki Pablo Neruda. Pyhä pysähtyminen villin luonnon eessä. Lumi alla jalasten mä pokoilen mun reessä. Veden perusolomuoto sittenkin on ensilumi. Jäätyy napa, jäätiköt ja valuu viemäriin. Tää uni kiitollisuus rintaa puristaa, eikä korona. Kun aattoillan kyynelee, valuu alas norona. Reessä joku kokoilee ja pomppii niinku hullu. Miks se ulkona nyt värjöttelee, olis sisään tullut. Panna kumma glökin nokan eteen pomppivalle muusikolle. Speksi talvi sirkus vauhdi tupla kuusikolle. Uudelleen ja uudelleen ja kuutelee, jää kuukan ikkunoihin nousee, molekyylit suutelee. Keskuspuiston yllä soi kyyhkyn ääni, huulet siellä aidon joululaulun kuulet. Kello löi jo 5 ja reki liikkuu, digitaali himmelimme taulutelkkareissa kiikkuu. Mut kun joulurauha jokaiselta löytyy sydämestä, naapurille hymyilemästä ei mikään estä. Silmät naapurin. No, kuis tällai, voiks tällai, kyl kai näinkin voi. Kerrostalon hämärissä, hyvät joulut sujuu.